Mä en tiedä mitä tässä lukee. Oota hetki. Jeesus on the best. Armon hän antaa, huolet kantaa. Vaikka muuttais Vantaa, mun koti on tää. En kulje yksinään. Jousisuus kestää. Jout sinusta tehdään jotain ainutlaatuista. Joutseni, sinne mä menin. Jeesus teki joutsenista joutseni. Jeesuksen kanssa lenteli. Hyvä katsella menneisiin, kuinka meitä siunatti. Sinne ne lenteli, enteisiin, menneisiin. Sinne siunattuihin TV:siin. En mä tiedä mitä se nyt nemeisiin. Nimellä ihmemämä simesämä tatsuka viiravamma jällä. Vaisemattomat terapia taidaa. Jeesus pistää mulle ja pukee mulle mielä paidaa. Anna mulle alle halleluja hairaa. Kairaa, vata lairaa. Mä sano siitä, stailaa, bailaa, vata haija. Jeesus Messiah, aleluja numerai.